Muonottaa aamua aikaista. Vaille 4 alkaa kello ja viime yönä on ollut, tai illalla se nousi se kuume jo. 38,5 kuumetta. Aika väsynyt olo, että on tullut nukuttua ihan illasta asti nyt. Illasta asti, että nyt alkaa nokkakin kunnolla vuotta, mutta kyllä se vaan sitkeä tuo kuppa nyt on. Kuppa on kehossa. Ei se auta kuin levätä, leppäillä tässä. Tosiaan eilenhän jos kahvin keetin, niin tässäpä keitellään nyt käsipelillä kahvit. Ei oo tullut vielä haettua uutta keetintä. Tuo keetti, 3 vuotta kesti tuo keeti. Kyllähän se tällä niin onnistuu keittää veivua ja tästä surruttaa läpi. Läpi, niin kyllä se sillä niin onnistuu. Näytellä keitellään kahvit potun kahvinkeittotehtaassa nyt. Käsipelillä saatana. Seuraavassa on pottukoiran elokuva suosituksessa, niin tämmönen elokuva kuin Equalizer, Oikeuden puolustaja. Tuokin uusi 2014. Denzel Washington on tässä pääosissa ja se ottaa siinä yhteen niin sanotusti Venäjän mafian kanssa tämän. Ja se suojelilla on semmoista tyttöä tässä elokuvassa, mutta on hyvä. Suosittelen. Joo, siinäpä uusi kahvinkeeti, mutta eipä tämä nyt ilos kyllä muuttunut, että tuota tilaa tapahtui nyt tämmönen homma, niin rupesin ottamaan keetintä tuota laatikosta, niin tämä sankari hyppäsi minua vasten ja kannu tipahtaa lattialle, se on kannu nyt 1000 pärränä siellä. Saatana. Tää soittaa tuonne vituun, missä ne noita tekee, että saapko siltä kannuja. Kannun tilattua uuden perkele. Eihän se tuo entinenkään, kun se on mitoitettu sitä. Ei jäänyt kuin tämä vitun kahva nyt. Tämä, ei vittu näitä vittu. Voi kuule musta murjani, minkä teit. Ei ole kahvihetkeä tänään. Perkele. Oot sinä kyllä semmonen häseltäjä kyllä välillä, että muina miehinä sinä nyt oot, niin kuin olisi mitään tapahtunut. Katsokaa tuota väriä. Niin ihana väri. Tämä on satkun keeti. Sataisen keetin tuo kuiten, kyllä siihen pakko on nyt se pannu. Vittu, jos ei pannua se on, niin voi vittu minä sanon. No, soitin tuossa tuonne Kenwoodin tehtaalle. Tää asiakaspalvelu, niin kyllä sieltä niitä kannuja suopi. Minun pitää vaan suoha tuonne keskushuoltoon. Yhteys. En ole vielä suonut, kun siellä ruukko on näköjään, niin pitää sieltä uusi kannu tilata. Kannu ja sitten testataan vasta uusi keeti. Täällä on tämä. Mutta eipä sille Brunolle voi se enempää äkäinen olla, että se on iloinen ja todennäköisesti se luulee, että minä sieltä laatikosta rupean jotain herkkuja sille ottamaan, niin se on tämä Bruno nyt vähän, kun se on. Se tämä kaveri nyt on vähän tämmönen. Se nyt on vähän tämmönen häseltiä. Kato, kyllä se kuikkii tuonne vähän, kato, kyllä se sääkähti, kun se pannulla saasti lattialle 1000 pärrä, niin se sääkähti sitä iäntä. Ei tulekaan tänne kuule. Piti imuroida tässä tarkkaan, nyt kun lasinsiruja levisi ympärinsä, niin tarkkaan katto ja imuroi aina, että ei koiran tassuihin mene. 26 € tullut nyt sille pannulle. Pannulle tuota hinta, kun sen tilloo tuota niin postikuluinneen. Se on semmonen, saan 26 € kahvinkeitistä yhteensä. Kaikki jää, että mä oisin sillä mokkamasterin niin suonut. Ja kaikkihan sanoo nyt, että mokkamasteri, oisin ostanut mokkamasteri. Tai sitten vittu mokkamasteri, niin postukora kun aina vähän omantin kulukia, että minä tykkään koettua eri vähän uusiakin juttuja, niin muut sanoo mokkamasteri, minä sanoin, että vituutu. Pillupoliisi 24/7 myös sinun elämässäsi. Pyyhi vittu perseesi tai päädy tarinanurkkaan. Se on hei.